Hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan, kun matka jatkuu Kitzbühelistä pyöränpesun kautta kohti Berchtesgadenia, siis takaisin Saksaan. Tarkoituksena on vierailla Kotkanpesällä Kelsteinhausilla. Tirolista mennään kohti Deutsche Alpenstrassea eli Saksan Alppitietä. Hirveä kokoinen heinäsirkku. Berchtesgadenin kaupunki on kaunis, mutta nyt mennään suoraan kohti Kotkanpesää, sillä odotettavissa saattaa olla ruuhkia. Mopoparkkiin ja bussijonoon. Menopaluu-lipussa paluuaika on merkitty lippuun 2 tunnin päähän. 4 bussia starttaa yhtä aikaa ja ajaa peräkkäin melko hurjaa 4 metriä leveää tietä, joka nousee 700 metriä 6,5 kilometrin matkalla. Bussien yläasemalta lähtee 124 metriä pitkä tunneli vuoren sisään messinkipintaiselle hissille, joka vie ylös toiset 124 metriä. Huipulta näkyy Königssee-järvi ja pahaenteiset mustat korpit piirittävät huvilaa. Täällä ollaan Berchtesgadenin raikkaassa vuoristoilmassa. Saksan kansallissosialistinen puolue rakennutti Kotkanpesän 1834 metrin korkeuteen Kelsteinvuoren huipulle. Se valmistui 1938 ja toimi siis Hitlerin kesäasuntona. Kävellenkin tänne pääsee, mutta me mennään bussilla. Joo. Takaisin kaupunkiin etsimään ruokapaikkaa. Ruokapöydässä googlailemme yöpaikan. Okei, no mennään siihen. Onko tää ihan pelkästään mikään Aasia? Mennään katsomaan mikä se on. Se kelpaa meille ihan hyvin. Berchtesgadenista poistumme Rosfeldin maksullista panoraamatietä Salzburgin suuntaan Itävaltaan, jossa majapaikkamme sijaitsee. Tässä perheen omistamassa hotellissa on yltiöystävällinen palvelu ja komeat näkymät parvekkeelta. Päivän reitti 2 osassa. No niin, nyt sitä lähdetään taas. Huomenta. Salzburgista lähdetään ajelemaan aamu 9 aikaan. Päivän suunnitelma on ajaa Grosslochnerin alppitie. Reitti kulkee laaksoja pitkin ja kaupunkien läpi pienempiä teitä. Huomio kiinnittyy pieniin ja vähän suurempiinkin sahoihin, joita tuntuu olevan tuhkatiheää. Matkalle sattuu kuvan kaunis Zellamsee-järvi, joten käydään poikkeamassa siellä.
pitää ottaa kamerasta ja kaksin käsin kiinni, ettei vaan putoo järveen. Pysähdyttiin tähän Zelamseelle vähän huilailemaan ja kattelemaan maisemia. On nätin näköinen järvi, täytyy sanoa. Onhan se ihan mukavan näköinen. Sitten suunta Grosslochnerille, Itävallan korkeimmalle Alppitielle. Ajaminen moottoripyörällä maksaa 28 €. 48 kilometriä pitkä tie avattiin 1935 ja on sittemmin remontoitu moneen kertaan. Korkeimmillaan se käy yli 2,5 kilometrissä. Täällä on helppo ja kiva ajaa. Tie on leveää, hyväkuntoista ja 36 neulansilmämutkaa ovat nekin laajoja helposti ajettavia. Positiivinen ongelma on, kun koko ajan tekee mieli pysähtyä aina vain komeampien näkymien vuoksi. Ylhäällä ravintolassa Pirre tilailee meille ruokaa sillä aikaa, kun käyn korkeimmalla kukkulalla Bikers Pointissa. Pirrestä Mukulakivitie näytti hurjalta, niinpä hän jäi ravintolalle suosiolla. Tuolla kaukana näkyy Zelamseejärvi. Lounaan jälkeen katsastelemme vielä maisemia ja jatkamme Heiligenblutin suuntaan. Loppupäivän tavoitteena on päästä lähelle Sloveniaa. Varaamme Gasthausin Trepolakista Itävallasta, mutta sen löytäminen osoittautuu haasteelliseksi. Puhelun jälkeen paikka löytyy. Päivän reitti 2 osassa. Aurinkoista huomenta. Trepolak sijaitsee lähellä Italian rajaa ja Näsfeld-solan kautta olemme Saapasmaassa tuossa tuokiossa. Solan Italian puoli on huomattavasti mielenkiintoisempi kuin Itävallan puoleinen osa. Se on toiminut tärkeänä kauppareittinä Venetsiaan jo keskiajalla.
Tarkoituksemme on ajaa Sloveniaan tänään. Slovenia kuului Jugoslaviaan 1918–1991. Nykyisin se on EU-maa. Siinähän se raja menikin. Täällä euroja kuluu hieman vähemmän. 95 maksaa noin €70 litra. Koska on vielä varhainen aamupäivä, päätämme ajella Triglavin kansallispuistoon. Triglav on Juulisten Alppien korkein kohta, 2864 metriä. Täällä on hauskoja, kapeita, melko jyrkkiäkin teitä. 25% kaltevuuksista varoitellaan liikennemerkeissä. On järjettömän kuuma. Välillä on pakko päästä varjoon, vaikka bussipysäkille. Jatkamme maaseudun sydämeen, Pokljukan suuntaan. Täällä näemme palan aitoa Sloveniaa. Tässä baarissa meillä maistatetaan puoliväkisin pekonista tehtyä leivänpäällislevitettä. Maku jäi muistiin, ei jäänyt lisää mieli tekemään. Yli vuorten, halki idyllisten kylien, pitkin alavia laaksoja matkamme jatkuu kohti Pohintjärveä. Tämä on selvästi turistipaikka. Löytyisiköhän jostain rauhallinen uimapaikka? Aika lämmin päivä on ollut ajella. Nyt on pakko mennä uimaan. No niin, uintireissu on heitetty. Tekipä se Edvardia. Kello on klokka ja on aika jatkaa päivän määränpäähän Blediin, Slovenian helmeen. Bledin linna, Bledjärven kirkkosaari ovat paikan tunnetuimpia nähtävyyksiä. Bled on Slovenian suosituimpia matkakohteita ja se näkyy kaikessa. Majapaikkamme sijaitsee vanhassa seurakuntatalossa St. Martinan seurakunnan kirkon pihassa. Sama seurakunta ylläpitää myös kirkkoa saaressa. Hotelli on kaunis ja rauhallinen.
Tossa toi. Bled muistuttaa etäisesti etelän lomakohteita rantoineen, ravintoloineen ja nähtävyyksineen. Tuhatvuotisen Bledin linnan paras puoli on näkymä järvelle. Hyvää yötä. Päivän reitti 2 osassa. Huomenta. Tämä päivä oli ennakkoon ajateltu lepopäiväksi. Mutta mitä tekee mopomies ja moponainen lepopäivänä? Ajaa tietenkin mopolla, pikkulenkin. Tarkoituksena oli käydä katsomassa 2 vuorisolaa, Seebergsädleä ja Pavlitspassia. Seebergsadlessa sattuu sitten kömmähdys persjalkaiselle. Tässä olin pyörää kääntämässä ja tässä on sen verran korkeusero, ei tää nyt varmaan videolla pahalta näytä, eikä tää paha olekaan, mutta jotain siinä tapahtui sillä lailla, että onnistuin pyörän pysäyttämään tohon semmoseen paikkaan, ettei jalat yltänytkään maahan ja pyörä kellahti kyljelleen tohon sivulaukun varaan. Mutta ei siinä sen kummempia. Pyörä saatiin siitä pystyyn helposti ja siirrettyä vähän tohon turvallisempaan paikkaan ja ei tullut mitään jälkiä edes mopoa, että onni onnettomuudessa tällä kertaa. Nämä solat eivät osoittautuneet niin hienoiksi mitä ennakkoon ajattelin. Juttu taitaa olla niin, että hienoihin maisemiinkin turtuu yllättävän äkkiä ja odottaa aina vain hienompaa. Yöpaikka löytyy Kranin-merkkisen kaupungin laitamilta. Breg Obsavi on kylän nimi. Jep, tultiin tänne Kran-nimisen kaupungin laitamille hotelliin. 90 € yö. Tämmönen 2 huoneen hotelli, missä on erillinen olkkari ja makkari ja kylppäri. Tää on aivan uusi ja ihan viimeisen päälle. Päivän reitti 2 osassa. Aamu valkenee vatsan väänteiden saattelemana. Hetken kuulostellaan oloa ja mietitään päivän ohjelma uusiksi. Moi! Perjantai-aamupäivä. Tultiin tänne Ljubljanaan, Slovenian pääkaupunkiin. Ajeltiin tuosta edellisestä työpaikasta vaan semmonen 0,5 tunnin siirtymä tähän Ljubljanaan. Syy on siinä, että aamulla oltiin molemmat vähän huonovointisia. Ehkä jotain ruokamyrkytyksen oireita tai semmosia. Ja laitettiin huilailla tää päivä tässä pääkaupungissa. Heitettiin kamat tuohon hotellille ja pyörä parkkiin ja lähdettiin katselemaan vähän kaupunkia. Nyt olo on selvästi jo kohentunut ja toivottavasti tää tästä paranee. Eilähän meillä se huilipäivä piti olla ja huilipäivän ratoksi päätettiin käydä ajaa ihan vaan pari semmoista vuorisolaa tossa ja huomattiin sitten illalla, että siitä tulikin ihan täystyöpäivä. Ajettiin koko päivä prätkällä yli 30 asteen helteessä ja sekin vähän verotti voimia jo. Ja nyt on kyllä oikeasti huilipäivä paikalla. Katsellaan mitä täältä Ljubljanasta löytyy. Moi!
Kaupunkia halkoo Ljubljanica-joki ja joen ylittää muun muassa ikoninen lohikäärmesilta. Markkinameininkiä, ihmisiä ja upea vanha kaupunki. Täällä on turistin hyvä olla. Tässä ei montaa ihmistä ole. Kun jokiristeilyyn tulee mahdollisuus, sinne on lähdettävä. Tämä on helppo tapa tutustua kaupunkiin. Funikulaari vie ylös Ljubljanan keskiaikaiselle linnalle. Tässä vaiheessa nämä yleensä katkee vaiheen. Habsburgin suvun 1400-luvulla rakennuttama linna on sittemmin toiminut sotilassairaalana, asevarastona ja vankilana. Tänne linnan torniin piti kiivetä taas ihan yksin. Virjo iski taas korkean paikan kammo ihan niin kuin Groslovnerilla. Koko päivä rampataan kylillä iltaan saakka. Ljubljana jää taakse. Ajelemme suoraa tietä Kranjska Goraan, josta poikkeamme pienelle 206 tielle. Tie on nimetty venäläisten tieksi kunnioittamaan noin 10 000 venäläistä sotavankia, jotka pakotettiin kunnostamaan tietä ensimmäisessä maailmansodassa 1915. Tie palveli Itävalta-Unkarin joukkoja Isotson taisteluissa. Rankkasateissa ja tulvissa käydyt taistelut vaativat yhteensä arviolta noin 500 000 henkeä. Isotson rintama kuului ensimmäisen maailmansodan verisimpiin. Valitettavasti juliaaniset alpit pysyvät pilvessä koko nousun ajan. Solatiellä on mittaa 43,4 kilometriä ja siinä on 50 neulansilmämutkaa. Pilvipeite hajoaa vasta kun laskeudumme kohti Trentaa ja Socha-laaksoa, josta löytyy melkoisen hieno maa-uimala. Ohitamme Kluusen linnoituksen Lokbod Mangartomin matkalla Mangartin vuoristotielle. Slovenian korkein tie nousee 2067 metriin. Tämä kapea tie on jännä. Kaiteita ei ole ja tilaa väistää vastaantulijoita on vähän. Tie on maksullinen. Hello. Slovensko, English, Deutsch. English. It's 10 euro, please. Okay. You're the first time here? Yes. From here you have about 9 kilometers to drive through tunnels and then you get to the saddle on 2100. Up there is a mountain hut and you come the same way back. But the last 1 kilometer at the end is closed. We had some rock slide, so you have to park or turn before, but it's all the time asphalt. Okay. Just a second, I'll give you an English leaflet. Elikkä noin 9 kilometriä edestakaisin samaa asfaltoitua tietä. Viimeinen kilometri on suljettu kivivyöryn takia.
Tien rakensivat italialaiset sotilaat 1938 suojautuakseen Jugoslavian armeijalta. Alue kuului siihen aikaan Italialle. Sää pysyy kirkkaana ja maisemat on huikeat. Täällä ei halua joutua ulkokurvin puolelle, kun auto tulee vastaan. Joissain kohdissa pudotus on satoja metrejä. Tämä on terapiaa Pirren korkean paikan kammolle. Vuoriston viileydestä nauttii. Täällä kelpaa katsastella maisemia. Sama tie alas ja pian olemme Italiassa. Vuoren huiput ja Alppijärvet maalaavat henkeä salpaavaa maisemaa. Sentiero del Lago. Sitten saavutaan Sella Nevea passiin. Tämä 17 kilometriä pitkä solatie on hieno kääntyvine tunneleineen. Fellajokilaakson kautta ajelemme Gemonaan seuraavaksi yöksi. En ole varma, onko tää se Chattanooga Chuchu vai mikä tää on, mutta aika vanhoja taitaa olla. Hyvää yötä. Jatkuu ensi numerossa.